En mä tiedä. Katsos Pauli. Täällä ei toimi komennus. Hei, oottakaa. Mä testaan. Odota. Default. No niin, game mode. No mä testaan rikko tätä spawnia defaultilla. Toimiiks tää? Sulla on OP. Niin mut... Hei. Ei mitä? oo oikeuksia. Ai jaa. Eikö noita... Mä poistan ton Essentials Antibuildin. Joo, poistapa. Oottakaa, mä katon. Nyt täällä pystyy ainakin rikkomaan. Eikö toi Protect estää se, ettei pysty rikkoa? Niin, mullakin esti muomassa servus, kun mä testaan. Poistetaan Protect vai? Joo, vaikka. Mikä tää Group Manager... Eiku jaa, toi on. Reload. Ootappa, mä kysyn yhdeltä tyypiltä. Täältä skopista. Noniin, nyt täällä pystyy rikkomaan. Mikä on log file? Minkä takia toi Essentials file peilaa? En mä tiedä. Pystyks mä... Oota, mä kohta varmaan selvitän sen miksi se feilaa aina. Joo. Tiedäks te? Häh? Täällä on nyt tää Essentials tavallinen. Pelkkä Täällä on Essentials Spawn ja... Niin. Mä nyt... Sä... Mikä? Häh? On internal error. Ota PL. Mä en pysty niinku... Häh? Lagaaks tää servo? Vähän. Ei tää lagaa Kyllä tää lagaa. kun tää ei toimi. Tai sä oot tiedät... Kato PL. Tää ei lagaa kun tässä on se Essentials. Kokeile restarttaa servu kokonaan. Tai jotain. Heitti ulos. Heittikö? Timed out. Ja ainakin mulla lakas vähän. Heittiks jotkut tää ulos? Kivat ramit muuten sulkuu. 1000 pelaajaa mahtuu. Pääsiks te? Tää yrittää tulla sinne. Login in. Ja mullakin sama. Mä refressaan tänne ja sit yritän tulla sinne. Can't connect on se server. Ottakaa hetki. Mä teen yhden jutun. Mulla näyttää, että siellä on 3 pelaajaa. Mulla on can't connect server. Ei se kyllä vaan toimi. Täällä on se Essentials, niin se estää sen. Ottakaa. Odota, mä katon. No nyt tää loggaa mut sisään, tai ainakin tää sanoo. Odota. No niin, nyt mä pääsin tänne. Welcome to the server.
Logo. Tää? Logoks tää vähän? Häh? Mulla Koks? ei lakaa yhtään. Mulla alkaa ihan hulluna tää. Oottakaa, me poistetaan se Essentialsi ja teen yhden jutun. Joo. PL. Reload. Ei se lakaa, kun se ei anna niitä oikeuksia vaan. Sun Essentials ja Essentials chat ei näköjään toimi. Eikö mä poistin se? Nyt mä lisään sen pelkä Essentialsin tänne. Joo, Toimiks? poista kaikki muut Essentialsit, paitsi toi joku. Mä laitan vaan essentials.jastin tänne. Ok. Plugins. Onko se vielä, vielä lisännyt sitä tänne? En vielä. Ok, tää vähän lagaa. Kun me yritetään kirjoittaa vaikka chattiin, niin tää lagaa. No heitti ulos. Ei heittänyt mulle. Mulla heitti. No niin, Joo. se tästä saas. Tehdään Ankka, sulla on huonetti. Ei, nyt mä taas pääsen. Jaa, mä en lähde. Mä katson vähän ohjeita. Heitti ulos Vetää taas. kiepasta. Joku on grieffannut. Häh? Teekö grieffa sitten? Millä tavalla? No, hei, arva mitä? Häh? Katoppa tätä. Mitä täällä on tapahtunut? Hei, katoppa tätä, mitä mä Saaks teen. joku rollbackkää? Mä? Kato. Odotetaan. Kestää. Rollbackkää. No niin, thanks. Miten rollbackkää tää? Oota. No niin, nyt täällä on. Häh? Tietääks ketään mihin toi feilat on? Eikö nyt se komplettas? Oikeesti? Joo, mutta tää spawni on vielä vähän paskana kyllä. Miten? No, TP-tkää vaikka muuhun tai jotain. He. Mä en pysty TP, koska mulla on huono netti. Ota TP. Ei ku... tää on se Essential, se etsitään sen. Kokko Joo, helmet. miksi täältä on sikki? Poista toi Essentials, koska se on punaisella. Joo. Mä Menikö se? laitan tänne oikeanlaisen Essentialsi. Joo, odota, mä katon sun Skypestä. Essentialsit. Sellaan hitaasti, niin mä näen ne. Ei. Essentials, odota. Mitä luosta Essentialsia? Eti alempaa. Ootteko täällä ei oo Essentialsia? Onko tossa palvelijoilla vielä paskana vai? Lol. Joo. Miksi on vielä sikki? En mä tiedä. What the fuck? Mä poistan täältä nyt tää Essentialsia ja anna vähän aikaa se olla.
Joo, Joo. kohta. Essentials, joo. Keyboard. Nyt täällä ei pitäisi olla essentialsia. Vaikka PL. Money shop ei toimi. Onks tää se? Miksi mulla ei toimi toi pluginis, kun mä en toit mä näen mitkä pluginit täällä. Koska tää oli jo essentials sitä oikein. Ja voiko se tehdä Ankka tulla tänne? Missä sä oot? TP. Kohta TP. Logaa. No mä voisin tuoda essentialsia. Sä oot täällä, mä näen sut varmaan ehkä. TP:ksä mulla? Tää lagaa niin paljon, kun mä laitin TP, niin sinne ei näy mitään. Mä kirjoitan, ei mitään. Heitti ulos. No, hei Ja mä tiedän miksi heittää ulos. No, Täällä on fake, toi 3000 on liian paljon. Ai mitä? Tai tuon playeri on liian paljon. Niinku 1000. 50 tai 100 jos sellainen toimii. Mä aion 100 tänne. Tää nettysi vaan haluu leikki mut. Eiks ketään tiedä oikeanlaista essentialsia? No, mun yhden kaverin servulla oli, mut se ei niinku... Mä en tiedä miten se asensi tai... Täällä on niin paljon. Nyt sinne ei pääse Hei, odota! ai vitsi. Monia huijausplugineita noita essentialissa ja odotan mä katon. Sun pitää download plugins. Start